Taro dulu ya. Mana sekarang? Oke. No niin, nyt ollaan täällä missä me asutaan. Tää on Suomitalon neloskerros, eli ihan ylimmässä kerroksessa ollaan. Tässä neljännellä. Tähän toimii avaimena tämmönen joku jännä pahvilläpyskä. Siis tää on jännä, kun tän avaa. Tää puhuu aina jotain kiinaa. Ei mitään hajua, mitä sanoo. Se varmaan sanoo jotakin, että tervetuloa tälle. Jitsu, Filu. Jitsu, Filu. Tää kun peremmäs. Kämppä on melkein ainoita paikkoja ehkä tai niinku siis suoritusten lisäksi, missä ei tarvitse mitään maskia. Siis tuolla on niinku, no tietenkin ihan normaalia, mutta täällä saa aina laskea maskin pois. Joo, tän näköinen on nyt kämppä. Mä nyt vähän peikkasin, on mä tässä nyt jo päivän ollut, mutta tällainen kiva, mun mielestä plakaati oli tässä ihan siistin näköinen. Ja sitten sänky on ihan hyvä. Tää on kaikin puoli ihan napsakka. Meillä on myös yläkerta. Mulla ei ole kyllä yhtään mitään siellä yläkerrassa. Hyvä, että semmoinenkin löytyy. Mun mielestä tän kämpän ihan kaikista hieno juttu on tämä moottoroitta sänky. Aika hitaasti kyllä nousee, mutta nousee. Kaikkihan ei ole sitä, miltä ne näyttää. Mikäs se on? Sähkökaappihan se oli. Aika hyvin peivätetty kyllä. Muuten pikkusen sulla. Aika niinku, aika ovella. Täältä tää näyttää. Tämmönen reppu oli tässä sängyllä, kun mä tulin. Lisää eri maalauksia. Isä maskotti. Samsungin pussi. Samsungin luuri. Galaxy Budsit. Varmaan niinku. Käyn heittää ekaa kertaa vähän pyykkiä koneeseen. Katsotaan miten tuo homma toimii. Joku kiinalaiset pesukoneet, superpesukoneet. Taksille näytti peukkua, että se on. Niin, tuohan on semmonen kone, että se niinku erottaa milloin valkea ja milloin niin se vesi tavallaan niinku pesee eri lailla. Kyllähän me urheilumiehinä laitoin. Mikä toi? En mä tiedä. Kato, siinä on koodi X47.